The winner is Sweden for Fanny and Alexander. Writer-director Ingmar Bergman is directing a play in Europe and consequently is unable to be here tonight. Accepting for him is the producer of Fanny and Alexander, Jörn Donner, and with him, Mrs. Ingmar Bergman. Ja, sitten pitää kirjoittaa iso kirjoittaa Rannerilla. Mä sanoin, kun mä olin siellä eduskunnassa. Ja sitten se alkaa sitten mennä sitten, kun mä siellä elokuvaa ensin loukkaa aikaa sitten. Ja sitten pitää kirjoittaa kirjaa. Ja sitten kun mä sanon sitten, kun asia se pitää sanoa. Ja tärkeä juttu, kun pitää silloin, kun pitäisi olla siellä eduskunnassakin, mutta mä sitten, kun mä teen sitä elokuvaa, monenlaisia elokuvaa silloin, kun sitä ei sitä filmiä sitten pitää olla. Joo, kiitos. Sillä tavalla ajattelen monenlaisia sitten, kun siellä, että ne minun